Huumikauppa? Joo! Niin on! Semmoset! 5, 4, 6, 5, 2, 2. Juu! Ai pelannukse! Niin. Ei kai sentä! Okei! No niin, sitähän minäkin valmettiin! Ai jaa! Joo! Kiitos, laitetaan tilaukseen! Huumikauppa! Puhelin luottu? Ei, myö semmoses enää ilmoiteta. Ei! Niin, joo! Samoin, kiitos, moi! Niin, huumikaupassa taas. Joo, ei oo semmosi. Ei, ei, joo. Niin on. Semmosi, 20. Joo, laitetaan. Juu. Tulee joo, 3 viikkoa. Joo, hyvä, semmoset. Noni, moi. Eiköhän tää riitä tähän. Mitähän sitä nyt sit oikein tekis? Viikonloppu ja kaikki. Perjantai. Lähtisiköhän sitä hiihtämään? Ei kyllä tässä ehkä pysty. Hirveä homma, tulee hiki ja kaikki. Mitähän sit tekis? Menisiköhän ihan pihahommiin vaan? Joo. No tässä vast hiki tuleekin. Tää oli kyllä huono idea. Mitäs sit? Hei. Mitäs oliski viiniä kanan kanssa? Joo. Joo. Näin se viikonloppu lähtee mukavasti käyntiin. Hyvää viikonloppua.